Totta kai. No niin, taisteluvoit Oifia vastaan. Kerro pelistä omat miettäjät. Se oli ihan hyvä peli. Siis hyvä eka puoli aika ja sitten eka puoli aika oli aika sekava. Sitten siinä tuli aika mystinen tilanne ja se rankkari. Ja se meni vähän sekavaksi, mutta onneksi saatiin sitten erikoistilanteesta maalle. Meillä oli pallollisessa pelissä vähän vaikeuksia tänään, varsinkin niin kuin siellä yläpäässä. Että siellä pitäisi saada parempia kosketuksia, parempia syöttää ja sitä kautta löytää toisemme paremmin. Menetetään se pallo, tullaan nopeasti siellä. Hyvä voitto, 3 pistettä, se on tärkeä. Sen Eifin kiistalaisen rankkarin jälkeen teitte erikoistilanne maalin, kerroppa hieman siitä. Jere flinttasi se kulma siihen niin ja Titi veti hyvän kärkkärin ja ripari tuli mulle, kun mä olin kyljellä. Mä osuin siihen ja se meni maaliin. Hyvin tuli. Yleensä tuossa kommentoi, että raatin pituushyppykuoppa jäi koskemattomaksi. Miksi näin? No en mietin paljon sitä oli pelattu, mutta siinä oli jo rakkaiden vaihdot käytetty, niin mä ajattelin, että jos me johdetaan 1-0, niin pitää kyllä säästää jalkoja. Tehän niitä juttuja sitten, kun se ihan ei ollut bensaa ja ajatella niin joukkuetta ja tulosta. Se Eifin rankkari ja varmaan puhutaan kaikkia pelin jälkeen kaikkein eniten. Mitä sun mielestä siinä tilanteessa tapahtui? En mä tiedä, mulla on joskus käynyt samanlainen Mikkelissä. Mä oon ampunut rankkariin ja tuomannut jo uusi hyppää, se on pallo mennyt maaliin ja on kääntynyt niin kuin toiseen suuntaan ja epäsuorava paikka. Silloin sitä tilanne kyllä puitiin kanssa aika paljon. Mä en tiedä mikä se on se tulkinta, enkä halua ottaa kantaa. Tuomarit tekee joskus virheitä ja en tiedä oliko virheitä. Pitkässä juoksussa ne menee yleensä aina tasaan joka suuntaan. Mutta aika hurja juttu ja vastustajalle kyllä, niin tosi paljon tsemppiä kotiin. Se on jo aina vähän ei niin kiva juttu, että menee tuolla. Kerro vielä lyhyesti, miten joukkue jatkaa tästä eteenpäin. Me pitää reenaa, pitää saada tuo pallon pelaaminen paremmaksi yläkerrassa. Ja jos se pomppii se pallo, niin se pitää olla huolellisempi. Se pitää vaan niin keskittyä ja saada treenien kautta paremmin sitten hyökkäystä tai pelaamista toimia. Tällä hetkellä se vähän on sellaista, että se polttelee ja kimpoilee se pallo turhaan. Pitää vaan parantaa.